Tervehdys. Sisäministeri Ohisalo on esittänyt, että Kreikan saarilta otettaisiin turvapaikanhakijoita, lapsia, nuoria Suomeen. Keskusta on ollut ihmeissään. Nyt hallituspuolueet riitelee siitä, että onko päätetty, että otetaan. Jos on päätetty, niin missä ja mitä siitä olisi päätetty. Mulla on esittää heille kompromissi. Autetaan lapsia ja pikkulapsiperheitä. Otetaan joku määrä Suomeen, mutta vaikka tiedän, mikä ero on turvapaikanhakija ja kiintiöpakolaisen välillä, niin vastaavalla määrällä pienennetään tämän vuoden kiintiöpakolaisten määrää. Eli otetaan lapsia, pikkulapsiperheitä, mutta kokonaismäärä kaiken kaikkiaan pysyy ennallaan. Mutta sitten toinen asia. Tänäänhän on torstai ja eilen tuossa salissa käytiin vanhuspalvelulaista ja hoitajamitoituksesta hyvä keskustelu. Hallitus esittää, että se tulee voimaan 2 viikkoa ennen seuraavia eduskuntavaaleja, eli viime kädessä ongelmat jäävät seuraavan hallituksen ja eduskunnan harkittaviksi. Kokoomus kannattaa tätä 0,7 hoitajamitoitusta ympärivuorokautisessa tehostetussa palveluasumisessa. Ja nyt jotkut on väittänyt, että kokoomus on muuttanut kantaansa siitä, mitä mieltä oltiin silloin keväällä 19. No ei ole. Silloinkin sanoimme, että ei ole olemassa mitään yhtä taikalukua 0,7, joka äkkiä lakiin laittamalla ratkaisee tämän ongelman. Ja samaa sanoimme nytkin. Eli pitää tarkastella kokonaisuutta. Me ei voida laittaa vaan 0,7 sinne palveluasumiseen, kun me tiedetään, että esimerkiksi kotihoidossa on valtavia ongelmia, ja me tiedetään, että jos siellä on tällainen mitoitus ja täällä ei ole mitoitusta, niin silloin niitä imuroidaan täältä kotipalveluista niitä hoitajia, joita ei ole. Toinen asia on juuri hoitajien määrä, mistä saadaan riittävä määrä ja rahoitus. Ja siitä rahoituksestakaan hallitus ei ole estänyt paljon mitään, ainoastaan tuonut esiin, että ainakin näitä sairaiden ihmisten Kela-korvauksia leikataan. Eli täälläkin nyt tässä keskustelussa toimme esiin sen, että tämä 0,7 käy, mutta kokonaisuus pitää ottaa huomioon. Pitää ottaa huomioon myös kotihoito, pitää ottaa huomioon omaishoito, pitää ottaa huomioon mistä hoitajat, pitää ottaa huomioon mistä rahat. Näillä kokonaistarkastelun ehdoilla kyllä kannatamme, olemme valmiit tähän sitovaan hoitajamitoitukseen, mitä nyt hallitus esittää ja joka hallituksen mukaan tulee siis voimaan 2 viikkoa ennen seuraavia eduskuntavaaleja, itse asiassa aprillipäivänä. No niin, hyvää jatkoa, moi!